nyt olisi auto pesty ja penkitetty ja korjattu Kokkolan jäljiltä. Kokkola meni meidän kohdalta sillä lailla hauskasti, että koko sen viikonlopun aikana Jiri vähän moitti, että kun ei oikein tahdo auto jaksaa. Ja löytyihän siihen sitten ratkaisukin loppujen lopuksi. Me huomattiin tuossa venttiilikoppaa vaihtaa, että sieltä oli pakosarja ratkennut aika pahasti. Ja se korjattiin nyt, että toi meidän Kiinan rosterisarja, mikä sinne tuli silloin talvella, niin vähän herätti pientä hilpeyttä jo siinä vaiheessa, että kuinkahan toi mahtaa kestää, kun paukkua lyödään. No eihän se kestänyt. Elikkä se alkas kollektorista murentua ihan kivasti, ratkes monesta eri kohdasta. Muistaakseni Santeri ja Jiri taisi sieltä hitsailla 5 paikkaa umpeen. Mut nyt saatiin vehje rokkaamaan niinkin hyvin, että nyt meinaa olla sitten ahtopaineiden nousun kanssa ongelmaa toisinpäin. Eli meidän hukkaportti meinaa pikkasen jäädä pieneksi. Se menee tällä hetkellä kuinka menee. Meillä on siellä paineita joku 1,8 suurin piirtein. Vääntöä on rajattu. Jouduttiin leikkaamaan aika paljon alapäästä pois heräämistä. Muuten meillä karkaa ahdot 2 kiloon ylitte. Ja ahdin menee pois kartalta. Nyt lähdetään sellaisella 630 hepalla ja 7,5 newtonilla sitten puskemaan tonne Porvooseen. Katsotaan mihin se piisaa. Ja tosiaan meillä nyt sitten tämä sulamisongelma on ollut koko kesän ongelmana, eli toi venttiilikoppa. Lähettäjämme Tuukka Kukkonen ja Tomi Sainio tuossa naureskeli meille tuolla Kokkolassa, että ei ole koskaan nähnyt, että line-upissa jäähdytellään autoa noin paljon. Mutta tosiaan meillä on Jeti ollut sitten lehtipuhallinmiehenä aina vedon jälkeen puhaltamassa ilmaa Venäkopalle, ettei se sula. Niin nyt meillä on täällä tämmönen tosi kaunis. Mä en saanut lupaa maalata sitä, vaikka mä olisin halunnut, mutta mä maalaan sen sitten talvella, kun saadaan toi konehuone nyt muutenkin sitten uudisrakennuksen jäljiltä taas kuosiin. Niin meillä on nyt alumiiniventtiilikoppa, ja sehän on haastava asia tällaisessa tuplavanosmoottorissa, koska niitä ei täällä Euroopan markkinoilla koskaan ole ollut yhtäkään tuplavanoskonetta M5X-sarjaa, jossa olisi jotain muuta kuin muovia. Niin tää koppa tuli Jenkkilästä. Se on sellainen Kalifornian saastemalli kuin M56 Sulev moottori. Ja siinä on alumiini-magnesium-seoskoppa, johonka on integroitu tää huohotinjärjestelmä tähän imunokan päälle. Sen takia siinä on tommonen koppa, siellä on PCV-venttiili ja öljykorkki on täällä ahtimen vieressä. Se ei ole niin lähellä kuin se näyttää teille siinä kuvassa. Ei todennäköisesti tule minkään muista sulamisongelmaa. Mutta varsinkaan sen jälkeen kun saadaan turbomyssy tuohon, joka nyt puuttuu vielä tältä videolta. Venäkoppa on vaihtunut. Sitten vaihdettiin samalla puolat, eli meillähän on tähän asti ollut ne M50-koneen vakiopuolat, niin nyt meillä on vakkipuolat. Ja tää on siitä hauska tää venttiilikoppa, eli tänne ei sovi nämäkään puolat, nämä on ne pisimmät mallit, niin nekään ei sovi liittimen kanssa tänne, eli ne on tosi tiukka sovitus. Niin sen takia meillä on nyt sitten tehty nämä puolat näin NS ison maailman touhuun. Eli siinä on tinattu suoraan liittinpinneihin johdot ja se on epoksivalettu toi liitinosa umpeen. Ja meillä on deutz-liittimet sitten tuolla korin puolella ja me saadaan jokainen puola sieltä erikseen sitten ottaa irti. Ja meillä on varapuolat itsellä mukana. Eli se on sillä hoidettu. Muuten ei olla tehty kauheita muutoksia. Tosiaan pakosarja on hitsattu, nyt se pitää. Nyt ahdin herää, autolla pystyy ajaa. Ja sitten jäähdytysjärjestelmää on nyt vähän kehitetty sillä lailla, että laitettiin tällainen automaatti-ilmausletku tästä termostaattikotelon ilmausnipasta, joka menee täältä sitten suoraan tuonne takakontin paisarille. Eli nyt jos meillä tulee pientä kiehahtamista tuolla kannen puolella, niin siinä vaiheessa ilmaa tämä moottori itteensä. Toimii huomattavasti paljon paremmin, ei tule enää sellaisia kaasulukkoja. Mut muuten ei ole tapahtunut viime videon jälkeen mitään ihmeellisiä. Nyt auto toimii ja toivotaan, että Porvoon reissu menisi kunnialla. Sitten sen jälkeen meillä on tosiaan se Jurvan SM viikon päästä. Siellä ajetaan ja sitten lokakuulla, kun se nyt sitten oli, niin Pesämäellä on vielä Pro ja Pro 2. Mut näillä mennään.
Katsotaan mihin rahkeet riittää Porvoos. Odotettavissa on tosi hieno kisa. Ja tuskin tullaan pettymään. Vaikka sijoitus olisi mikä, niin tapahtuma on todennäköisesti miehet tuntia, joka sen järjestää, niin tulee olemaan tosi hieno. ja kilpailusta ja auton rakentamisesta ja siitä, että näytetään muille ihmisille, että kuinka ei kannata autoa rakentaa. Te rakennatte YouTubessa, tätäkin Pirttiä on rakennettu siellä ja mistä tästä voi löytää nyt sitten, miten tätä on rakennettu? No oikeastaan joka puolelta, että autohan ostettiin tuossa 2 vuotta sitten ihan täytenä katuautona, 328 Bemari Coupe, komea hopea, leima ummessa, siitä lähdettiin sitten pikkuhiljaa tekemään ja tässä on nyt niin kuin oikeastaan koko auto on meidän käsialaa, konetta ja voimansiirtoa ja kaikkea myöten. Että ollaan tehty pikkuhiljaa parannuksia. Että viime vuonna ensin rakennettiin tästä niin kuin Pro 2-tason auto ja nyt sitten päivitettiin talven aikana tätä niin kuin Pro-luokkaa ja nyt sitten meillä on niin kuin kova hinku tuonne SM-karkeloihin ensi kaudelle. Sillä nyt on tämä kesä on nyt sitten tuosta taisteltu erilaisten tekniikkajuttujen kanssa ja muiden kanssa ja ollaan saatu koko ajan autoa eteenpäin. Ja meidän kuljettajamme Jiri nyt sitten käskyttää tätä kasvavalla menestyksellä koko ajan, että tästä mennään päivä kerrallaan. Jiri katsoo tuossa kauhun sekaisin tunteen, että mitä toi setä nyt selittää. Miltä se tuntuu ajaa? Oikeastaan se hemmetin hyvältä, että nyt kun on saatu pitävä rengas alle ja ainoastaan nyt ollut suurena haasteena toi tekniikka, että sen kanssa on pitänyt takkuilla. Mutta jos nyt vaan voimat pysyy tallella ja päästään niin sanotusti ehjä kausi ajamaan tästä loppuun, niin kyllähän se hyvältä tuntuu, että ensi kautena sitten lähdetään taistelemaan sinne kärkeen ihan väkisin. Väkisin? Aivan mahtavaa, väkisin sinne vaan. Hei, kuinka paljon tässä nyt on tehoa? Se jäi tuossa Tuukalla äsken kertomatta. Tällä hetkellä pitäisi olla 620 heppaa ja joku 7,5 newtonia. Sitä piti hiukan rajoittaa tossa, mutta eiköhän sillä nyt saada huomenna sailuni palamaan. Kyllä sillä saadaan sailuni palamaan, ei monta kuin tsemppiä jätkät. Kyllä se siitä lähtee. Leina!
Sami kertoo, mitä häispäkkää meillä on. Polttoainepaine tippuu täysillä ahdoilla hitusen, jolloin tehot katoo moottorista. Koitetaan vaihtaa paineen säädin, jos sillä saatais kuntoon. Jos ei, niin sitten täytyy keksiä seuraavia ajatuksia. Ja vissiin ohjaus vähän. Ohjaus vähän renkaat otti koriin kiinni, niin se jarruttaa siellä eturengasta, jolloin se pyörähtää välittömästi. Korjataan ja ajetaan. Korjataan ja ajetaan. Tuossa Samin kanssa äsken käytiin vähän mitä alkupäivästä oli, mutta mitäs nyt sitten jotakin lisää oli vielä vähän myöhemmin. Rata tuntuu osuvan hyvinkin omiin kätösiin, kun vaan pystyisi vetämään ehjiä vetoja, että on ollut jälleen kerran teknillisiä murheita, mutta eiköhän me taas niistäkin joinkin selvitä, että nyt sitten lajittelu ja toivotaan, että auto kestää. Että tuli pikkusen damagea tuossa, kun oli märkä rata ja lähdin sitten suoraan hakemaan ne boksit sieltä reilusti, niin vähän ne löytyi ja löytyi sitten se betonikin kunnolla. Päästään poikien kanssa oikomaan. 100 lasis vedetään nyt sitten eteenpäin. En mä tiedä oikein, tällä hetkellä on vähän V-käyrä korkealla, mutta eiköhän se siitä kun hyppää taas autoon, niin aukee tilanteet. No.
Nyt aggressiivisesti. Haloo! No nyt. No niin. Lajittelut meni ihan ok. Olisi se huvittanut saada paremmat pisteet kuitenkin vielä, mutta siinä meni toisessa vedossa askelmerkit hiukan pieleen sitten niin heitin sitten ihan rattaliksi koko homman ja kunnon show pystyy. Ei siinä. Toivottavasti näillä nyt irtoaa sitten kaaviopaikkaa, ettei tarvitse heti suoraan mennä lauluvuoroon. Ihan siisti päästä ihan vetämään oikeita kilpaakin sitten näitten kanssa. Mutta ihan ok. Nyt ainakin auto toimii, että toivotaan nyt, että se toimii sitten loppuun asti. Tämä on ensimmäinen pro-kausi, missä leikannaan nähdään, niin mikä on semmoinen realistinen tavoite tähän kisaan? No tässä on nyt tulos oikein turvallisuus ja myöhemmin vaikka vastaan. Me ollaan tyytyväisiä. Mutta kaikki me lähdetään antamaan ja kaikki liikaa autosta mennään läpi. Kyllä, se kuulostaa hyvä. Seuraava kusta. Sillä on se, että mennään tämä tarkoittaa, mutta kirjaa on yhtään. Jännittikö yhtään tuolla lainalla, kun tietysti jonkun juomaan tai? Yksi jännitys oikeastaan vasta lähtee siitä, kun lähdetään liihyttämään, mutta onhan se semmoista veteraania vastassa, niin se on kurjaa hommaa. Hieman tehossa jää tuolle jumalautolle, mutta nämäkin, tai niillä jotka vaan pääsee, niin aika täytyy. Yhteydellä on kuitenkin tyytyväinen ja samaa tuosta. Mä olen erittäin tyytyväinen tähän viikoon, kun tää oli tosi makea. Hyvä, tehdään ehkä finistä.
Pojot oli siinä, jokunen tovio sitten. Pöytälaaksoon vastaan tajettiin niluja, kun tällä vaan taas pystyttiin, että meillä oli hiukan taas jälleen kerran teknillisiä ongelmia, että siellä 2 puolaa löi kanteen läpi, että en mä tiedä, voimaa puuttuu hyvin paljon. Chaseissa mä jäin heti ensi alkuun, kun auto ei herännyt, ja sitten luulin, että siinä on vain jotain, ja yritin sitten niin sanotusti aikaisempaan tyyliin, että kyllä se lähtee sieltä ponkaamaan, mutta ei se sitä tehnyt, että jäätiin hyvin paljon sitten perään, ja Chaseista ei oikeastaan saa mitään sen koommin sanottavaa. Liidiveto sitten lähettiin tosta viivalta niin, että mä kierrätin ensin kierrokset punarajalle ja nostin kytkimen, ja mä en montaa kertaa kaasua nostanut ton radan aikana, että oli niinku ihan merkittävä tehon puute, ja se, että kun kierrokset laski, niin se teki taas sen, että ei ollut vetoa, se ei herännyt taas sieltä. Et toivottavasti nyt vaihdetaan eri valmistajan puoliin, niin toivotaan, että nyt Botniaringilla sitten vihdoista viimein tämä auto oikeasti toimisi. Me ei todellakaan huonolle hävitty, Pöytälaakso tuli 2, jonka kanssa oli kivaa, ja itse henkilökohtaisesti toivoisin, että Nurmoon oman tunkin kanssa päästäisiin vetämään sitten niin, että tämä auto olisi oikeasti iskussa. Näkisi sitten, että kuinka lujaa siellä oikeasti mennään kärjessä. Tapahtuma oli hieno. Tänne halutaan todellakin seuraavankin kerran. Ja yritin siinä sitten, kun Pöytälaaksoa vastaan tiputtiin, polttaa hiukan kummiakin, mutta siinä kohtaa tää kävi pelkästään ihan täysin 5 pytyllä. Annoin kytkin pommin, mutta mitä ei tapahtunut. Niin nilkutin sitten varikolle vaan, ja tässä sitä nyt ollaan. Et nyt lyödään pilttuun nippuun ja lähdetään saunomaan. Kiitoksia kaikille seuraajille, ja jatko luvassa viikon päästä Botniaringilla.